Noni, tervepä terve ja jouluostokset on käyty nyt. Ja nyt en jouluna itse täällä kotosella oo, mutta nyt näihin ennen jouluaattoa niin tämmösiä pieniä ostoksia tähän. Elikkä normaali litku, city kolaa. Elikkä tässä on niinku kahden kaavan ostoksia nytte. Elikkä tässä on Lidlista ja Prismasta ostoksia. Normijuusto. Ja makkarapyttipannua. Tarkoitus olisi nimittäin käydä vasta seuraavan kerran niin lauantaina kaupassa. Sitten näin tämmösiä kaurapaloja tarjouksesta tuohon. Sitten otin varmuuden vuoksi valkosipulikaastiketta. Nim. Yhden purkin tonnikallaa varastoon. Sitten tuosta näitä kanapulleroita. Yksi paketti. Sitten tietenkin maitopurkki kahvimajon sekkaan. Sitten tietenkin vakiot. Porkkanalaatikko. Ja nyt otin Atrian tuotteita, kun normaalisti on saarioista, kun nyt on tosiaan nämä oli halavimpia, ne oli pari euroa kappale. Kaksin kappale, kun näitä tuli. Näköjään tuli sitten kaksi. No, ei se haittaa. Tuo toinen piti olla kyllä ihan muuta, mutta onpahan nyt. Sitten makea perunalaatikko. Siellä oli taas näköjään käynyt, että oli saatana eri. Oho, anteeksi kiloita. Tuohon tuotteita pantu samaan laariin. Perkähän minä on se niin ärsyttää, kun joutuu niin kiireellä aina käymään tuolla. Mutta joo, mikäpä siinä. Sitten Lidlista vähän hampurilaista. Ja näille tuli hintaa noin 20 euroa koko paketille. Ja ei muuta kuin hyvää joulua kaikille ja katsotaan tuolla livestreamien maailmassa taas sitten. Se on moro.